ollaan menossa tonne parturiin moikkaamaan meidän oppisopimusopiskelija Aino. Voitais lähteä katsomaan, että onko Aino paikalla. Moikka. Terve. Kerrotko vähän, että kuka oot ja missä me ollaan? Me ollaan nyt Tense Parturissa, Tornion liikkeessä. Nimen Aino. Olen tosiaan oppisopimuslainen. Ja olen ollut täällä töissä heinäkuun alusta. Itse asiassa Kemin liikkeessä olen ottanut ja täällä Torniossa vierailemassa tähtenä aina kanssa olen. Ja täällä me ollaan. Joo. No miten sä oot päätynyt hiusalalle? Meihän olen sillä tavalla, että olen käynyt lukion alle. Kävin sitä testaamassa ja sitten tuli semmoinen, että en mielestä. Että me haluan lähteä niin oikeasti tekemään jotakin, mitä pääsee käsillä tekemään. Ja semmoista erilaista, niin tämä on sitten ollut semmoinen. Aina vähän haluttanut tänne. Sulle rakenneltiin sitten oppisopimus. Joo, se lähti sillä lailla, että me aloitin lyhentäjänä 2016 syksyllä. Luen lueskelin koulun penkkiä, kulutin siellä. Ja sitten viime kesänä sitten sain täältä töitä. Ja heti työsuhteen alussa puhuttiin, että vaihdettaisiin sitten oppisopimuksille, kun koulut jatkuu. Joo. Sillä lailla se on sitten mennyt noin lyhykäisyydessä. Miten sä oot itse kokenut sen, että sä oot yhtäkkiä siirtynytkin sieltä koulun penkiltä tänne työelämään? Miltä se on tuntunut? Mie on tykännyt kyllä ihan mahdottomasti. Että kun kuitenkin tää on semmoinen ammatti, missä oppii tekemään. Ei kirjoista niin paljon, ei sitä niin oppi. Että täällä se kehitys on ollut aivan valtavaa ja se oppiminen on ollut aivan siis uskomatonta. Että kyllä minä tykännyt. Ja se on mulla ollut jo ennen kuin aloitin tässä koulun, niin mietiskelin, että olisiko ollut semmoinen, että olisi voinut oppia. Mä kävin niin kuin just eikä melkein. No suosittelisitko muille oppisopimusta? Ehdottomasti. Kyllä tämä on semmoinen ollut, että tässä oppii ja pystyy tekemään niin kuin silleen oman tahtoon. Ainakin mä olen kokenut sillä lailla, että tosi joustavasti pystyy tekemään ja valmistumaankin sitten.